Okei, eli moikkeli kaukeli vaan kaikille. Se olisi Tindal, eli nyt pelattaisiin Among Usia katsojien kanssa. Ja mua pyydettiin tekemään tosi paljon Among Us katsojapelejä. Niin kyllä mä tietysti haluan pelaa sit kavereitten kanssa Among Usia. Ja Tuomo, oot sä sus? Mut älä tapaa mua, koska... Joo, niin teenkin. Reaktori. Mä menen hoitaa reaktori. No niin, Tuomo. Tuule. Ai, toi Topi. Topi. Se on Topi. Joo, piti sitten heti kun video alkaa, niin tubettaja tappaa. Ja miksi niinku mut pitää aina tappaa? Aina kun kuvataan video, niin aina mut tapetaan ekaks. Jep, Tuomo, se tappo. Miksi sut? Tuomo! Miten sut mukaan? Se on toi Topi. Ihan sama. Mä menen tekemään tehtäviä. Mä teken tätä korttitehtävää. Noi. No niin, uusi peli. Mä pelaan vissiin joku 3 peliä. Tai ehkä 5 peliä vaikka. Tää on toinen niistä peleistä. Tuomo. No. Tapa toi lakko. Okei. Okay. Eiku niin, jos sä teet täskiä, niin sittenhän sä et oo impostor, koska impostorithan ei pysty tekemään täskejä. Paitsi fake täskejä. Joku pisti medbay ovet kiinni. Mitä? Nyt joku pisti kafeterian. Joku sulki mut tänne medbayhin. Jes, nyt mä voin olla taas täällä. Tosta noin. Se on toi lakko, niin. Hei, kaikki bossit on täällä, eikö ei oo? Mis kaikki on? Sano Tomi, jos joku tappaa sut. Näin. Sitten elektrikaaliin. Mitä? Mulla oli menossa vaan elektrikaali ja sitten... Jes. Nyt nää ovet aukes. Mä menen tonne lower engineen nyt. Noi. No mitä nyt? Ai, Topi on tapettu. Miss? Kirjoita ihan läpäillä vaan miss.
Äänestetään, meitä vaan äänestää, vaikka äänestää tuota Lemon Tree. Oranssi venttaili katoin pöydästä. Venttaili. No ei, eihän venttaili. No en mä kuulu mitään, Tuomo. Ja mulla on yksi tässä. Mikä pitää tehdä täällä? Adminissa. Yes. Kun me voitettiin. Tiesitkö sä sitä, että mä olin impostor? Joo. Eikö siis en tiennyt. No niin, nyt lähtee kolmas peli käyntiin. Mä oon Kremet. Niin kun aina kun mä pelaan katsojien kanssa, niin mä en oo ikinä impostori. Mä meen Aadini. Mulla on meidän besa Inspect Sample. Ville. Onko se Ville? Joo. Tappoiko se sut? Joo. Missä sun ruumis on? No, Ville. Se on Ville. Noin. Rip Ville. No miksi minua äänestettiin? Come on. Toi Jesse ja Ville äänestettiin. Tässä 0,2. 2,8,3. Ai niin joo, Ville on tossa! Ei! Mä tiesin, että se oli suus. Joo, ja nyt se... Nää mun katsojat tykkää tappaa mua aina. No niin, eli... Sitten kun tää peli loppuu, niin mä ehkä tai... Seuraavasta pelistä loppuun. Lemon Tree tuli, jes. Eli se on se Ville. Okei, tää on tää vikapeli. Kremeet. Joo, tää on vikapeli, minkä mä pelaan videolla. Okei. Joo, heti toi Lemon Tree seuraa mua epäilyttävästi. Topi. Onko? Venttasko se? Missä sun ruumis on? No, fuck, sieltä se tulee. Se tappuu. Pitää mennä. Peru. Yes. Okei, eli tämä video oli tässä. Toivottavasti piditte. Se olisi moikka, moi ja näkemiin.